Vaikka kaikki kotimaastaan paineet syyrialaiset, irakilaiset ja afganistanilaiset pakolaiset keksisivät tulla Eurooppaan, islamilaisten osuus Euroopan väestöstä nousisi vain 2% 3%. On totta, että esimerkiksi afgaani- tai irakilaisnaiset synnyttävät keskimäärin monta lasta, siis Afganistanissa ja Irakissa. Mutta mitä kauemmin maahanmuuttaja asuu lännessä, sitä vähemmän lapsia hän haluaa. Syntyvyys lähenee siis kantaväestöä. Paljon on julkisuudessa puhuttu siitä, että esimerkiksi somalimiehet tekevät seksuaalirikoksia suhteessa enemmän kuin kantasuomalaiset. Sosiaaliset ja taloudelliset tekijät vaikuttavat kuitenkin maahanmuuttajienkin rikollisuuteen ja joka tapauksessa kaikissa etnisissä ryhmissä suuri enemmistö ei syyllisty rikoksiin. Maahanmuuttajat nostavat vain hieman osuuttaan enemmän sosiaalietuuksia. Työttömyys on keskimäärin suurempaa pakolaisten joukossa, mutta joillain maahanmuuttajaryhmillä työttömyys on jopa vähäisempää kuin kantasuomalaisilla. Maahanmuuttajissa on enemmän parhaassa työiässä olevia ja yrittäjyys on osalla maahanmuuttajista yleisempää kuin kantasuomalaisilla. Noin 10% suomalaista avioliitoista puoliso on ulkomaalainen, mutta epäluuloihin olisi itse asiassa enemmän aihetta naisilla. Suomalaismiehet kun naivat enemmän ulkomaalaisia kuin naiset.